Part 3. Harjaillaan vattan alta. Ja sitten kivasti jaloista. Tässä on jo aika vähän aikaa. Tää se on kokonainen minuutti. Aina tulee aika paljon näitä osia. Toinen puoli. Tää on aina aika täältä päältä yleensä. Tästä aina lähden tälleen. Mulla on niin vähän akkua, että mä en tiedä. Loppuksi mulla on vissiin 20 tai 10. Mä en nyt muista. Se mulla on aika vähän akkua vissiin. Joo, äkkiä pitää tehdä. Ja tulee sitten pari 4 vissiin, en muista, mutta nyt on tää jalka.